Kukas toi on? Toi on nimenomaan se panomies. Ai toi on se panomies. Moi. Moi. Mitähän se menee? Panee. No menee vai? Menee. Ja panee. Panee. Keskellä päivää. Voi veli. Sanois muuta. Sillä jää valot päälle. No mä sanon sille, että sillä jää valot. Eikä me, mitä mä sanon? Sano, että sillä jää valot päälle. Moi. Moi. Sulla jäi valot päälle. Joo. Hei. Thanks. Sehän on tosi mukava jätkä. Paitsi että se on helvetin kova panomies, niin se on aivan mielettömän mukava jätkä. Minkä se menee? Tuossa kakkosessa semmonen panoluukku. On vai? On. Mitähän se siellä tekee? Pane. Ai panee. Voi veljet. Sanois muuta. Mitä luulet, onkohan se tuolla autossa? Ja panu vai? On. Niin. Se on pannut kaupungin bussissa ja junassa ja... On vai? On. Nyt se tulee. Moi. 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 Siisti sivikki. Tosi mukava jätkä. Aivan helvetin mukava jätkä. Olikohan se tuolla ylhäällä? Ja panemassa vai? Niin. Oli nimenomaan panemassa. Tuo. Oli vai? Keskellä päivää? Oli panemassa. Voi veli. Sanois muuta. Moi. Moi. Hei. Haluatko lähteä mun mukaan? Lähde mun mukaan. En mä voi lähteä. Lähde nyt. En mä voi lähteä. No ei voi mitään. Moi. Moi. Tyhmä jätkä. Miten niin? Ois taas panee. Oisin vai? Ja panee. Panee. Voi veli. Älä muuta saa. Kuka sä vielä kerkeä? Juokset kiinni. Anna mennä vaan. Ai.